Niin, tervetuloa seuraamaan Pilkki-vlogia. Tänään olisi tarkoituksena sitten lähteä pilkille. Tuolta löytyy With the mopos. Tuolta löytyy tommonen tuolta lavalta, että tiedä mitä nämä jätkät on oikein suunnitellut. Mennään vähän matikkapilkille. Mennään ostaa vähän makkaraa ensin ja sitten kohti Meillä on myös merisuolaa mukana, että kun saadaan ahventa, niin grillataan tikunnokassa. Kyllä. Kuinka luja mä etän, kun saadaan pois mitteriä? 200 km. Virkavalta voi nähdä tämän videon internetissä. Kato! Vittu jätkälläkin puski vähän sinne näköjään. Nyt se esittää, että se oli ajamassa tuohon. No niin. Vähän on paskanen lasi, mutta ollaan saatu lisää osallistujia. Ei näy kyllä yhtään mitään. Vahvistus on silti saatu. Oi puskee. Sääli ettei ollut jengiä katsomassa. Kato, se oli ihan pätkässä tuolla vehkeellä. Tuliko? Tuli. Sieltä sitten haettiin vähän eväksiä ja Äpöstettä. sulla törröttää tuolta lavalta jotain. Mikä? Kahva suoja. Ja rellun pippana vaan jää, kun oikein päästetään Nissanilla. Kyllä. Saatana se tuli lujaa ja oli oikeesti viton keulaan noin 10 senttiä. Mä vedän tuo ojan pohjalta. Katos. Siellä on jonkun työmaa. Tässä mä tulin. Sitten tulee jantikka tuolta ihan. Onpa se jotenkin ahdettu tuolla lavalla. Nyt täällä tapahtuu. Ui. Mä tipun. No niin. Tässä on mun retkituoli. Onko tässä hyvä pilkkipaikka? Kyllä tässä on viimeisen päällä. Ei mitään, testataan. Toi yhden mopo hajosko se kaatu. Vittu mäkin pannutin sua. Kaatuu jotenkin tosi helposti. Oho. Onpa vitusti jäällä. Kairasen niin jään sisään. Kaaduitko mopolla eikä mopo lähde enää käymään? Vittu kaadu ei lähde käymään sen jälkeen enää. Jäätä on noin 600 metriä. Ei sulla Anssi oo pitkäkään työntömatka tonne reunaan. Kyllä käymään lähtee. Kyllä Kawasakilla voidaan vetää sekin. Mikä vittu tähän tuli? Milloin vaukee? Kiitos. Vittu! Se onkin tämmöset nykyajan saatana velliperseet tulee pilkille, niin ei voida käsin veivata reikiäkään enää. Sä oot ainakin ottanut ton turvallisuuden huomioon, kun sä pilkit kypärän. Joo, mä en tykkää, kun jos tässä jäällä nyt liukastuu ja lyö päänsä, niin se on siinä. Se on sitten semmonen homma, ettei kannata leikkiä näiden jääjuttujen kanssa. Ja jäänaskalit. Tuolta ruvetaan kohta ahventa repiin niin, että soi. Eikö sä kohta, kun mä jos ei tunneta vesistöä ja tiedetä virtapaikkoja, ja varsinkin kevät jäällä, niin naskalit pitää olla aina kaulassa. Joo. Nyt on vielä helmikuinen jää ja tiedetään alue.
Tietääks joku tän alueen? Konsta. Onks joku käynyt pilkillä täällä ennen? Mä. Tähän tuli oikeesti. Mikä tähän tuli? No niin. Kato toi, kuulostaa mopoa. No niin! Ongelmia tuli heti. Ei oo kauhaa. Mopo leipo. Ihmistarra tykkää tätä huudattaa tätä paskaa. Varmaan. Sekin leipoo kuuleeks sä? Suthan tunnetaan näillä kulmilla niin kovimpana pilkkimiehenä. Totta kai mä oon se bloglerin host jalas ja pilkkikengät tommotteet ja pilkkitakki, pilkkikengät ja eikö siis nää. Ja karvalakki totta kai muuta netissä maksaa 10 €. Kyllä. Tavoitteena oli ahventa repiä sen verran, ettei tarvitse sitten kalakaupoilla käydä lopputalvena. Mopo käynnistyy. Se leipoo heti uudestaan. Mopo sammui. Nyt taas on. Haluatteko nähdä meidän pilkkikaupan? Ei vittu, tiedätkö sä paljon noin kaikki pilkkikät suuttuu? Mä en tiedä mikä tää on. Ei sitten mitään naureskeluta millään alustoilla. Mikä toi on? Mä voin näyttää malliesimerkki. Pysy, nyt se pysyy. Niin toi jättää jäät toiselle hienosti. No niin, mennään tänne meikäläisen reiälle. Mennään kattoon Konstan reikä. Ensimmäisenä tehdään vähän noin. Toi on hyvä systeemi. No ei meillä parempaakaan oo. Pilkkikauhoja on ollut kotona noin 60, jos on ottanut vaan mukaan. Tässä pitää olla tosi varovainen, ettei kastele hanskoja. Eiköhän siitä jo matomen reiästä. Hei korvakorukku. Vittua! Tuo on aika ilkeä. Ei onko mun toukat nyt kylmettynyt? Pilkkikisat alkamai silloin. Kalia ja reiässä. Nyt kastu hanska Konsta. On kuunnellut Konstaa tarpeeksi hyvin. Ei oikeesti jätti, ei voi olla. Ois ollut hyvä tossa eteen. Mulla tärisee kädet. Voi nyt mitään muuta. Jätkät on saapunut pilkille. Toistaiseksi ei ole vielä mitään saalista saatu. Korvalpat korvi. Keli on about tommonen, sanoisin joku 5 astetta pakkasta. Jos ei tuulisi, niin olisi ihan mukavaa. Vittu! Kurisin tää suulla tää hanskaa, muistuu lehmän paskalta. Sieltä kyllä jotain kommentteja. No terveisiä haluaisin kotopuoleen lähettää. Terveisiä kotopuoleen halutaan lähettää. Onks Hanssilla jotain terveisiä jollekin? Akselille terveisiä ja Sampolle. En mä tiedä, mulla tippu hanska nyt tonne avantoon. Mä haluaisin lähettää Jouni Lahtiselle terveisiä ja hyvää ristiäispäivää. Joo, hyvää ristiäispäivää Jounille ja onnea perheen lisäyksestä. Vittu meni kaljat tohon hanskaan. Mut ei mitään, me jatketaan jätkien kanssa nykimistä täällä, niin palataan kohta kun saadaan kala. Miten Sanssi tuleeko kalaa? Ei oo kyllä näkynyt vielä. Saatanan kyllä. Mitäs siellä? No miltä näyttää? Ei oo vielä tullut, mä harjoittelen. Ei tuu täällä suunnillakaan. Ei tuu tarvittu. Ajateltiin vaihtaa kohta pilkkipaikkaa, mennään tonne lähemmäs tätä Särkän tanssilavaa. No niin, vaihdettiin paikkaa. Jos rupeis kalaa tulee. Ja kuvaa tulee. Nyt tulee kalaa silleen, ettei taukoa tuu. Näppien sulattelu. Vähän on näpit jäässä, mutta ei muuta. No.
Ota vitu vanha maata vieläkin. Kyllä sillä tulee hyvin. Kyllä sillä kalaa. Nyt meni motokin niin hyvin sujahti, että nyt tulee kalaa. Mä sujataan itteni kohta makkaranpaistin ääreen ja se alattu ottaa tulosta tää vitun kalalta. Mä oon aika toiveikas nyt tän meidän uuden paikan suhteen. Mä oon fiilis, että Voisi olla hiljaa hetken, taisi olla, ettei huuda kauheasti. Jussu päätä samahtaa olla. Mulla on vaan varpoot jäässä, kun mun on kengät ihan täynnä lunta. Oli hyvät nää kengät. Ois voinut auttaa, kun ois laittanut nää kiinni. Ois sulla tosta lyhyt varmaan. Aikanaan oltiin tuolla delfiinipilkillä. Kesällä saatiin kalaverkkoihin made. Oli aika hyvä. Palkattiin tossa uusi managerikin perjantai. Manageri saa kyllä lopputilinkin samaan. Ketä manageri? Palkattiin uusi manageri perjantaina ja sen piti tulla pilkille kans, mutta sit sitä rupes laiskottaa. Ja... Anssi. Meidän firmaan tuli YT-neuvottelut, niin saat siihen osallistua. No, että irtisanotaan porukkaa. Joo. Olis se ollut hienoa saada yksi video. Ollaan tässä hetkinen tulee takaisin. Täytyykö sieltä Pourulta käydä hakemassa se lohi? Nyt tulee. Nyt ruvetaan repiin isoa matikkaa. Nyt tää naru ei pysy enää pelissä mukana. On sitäkin vittu business. Mitä teet työksessä? Mä kärpäsen tuolla. Silloin kun me oltiin muuten pilkiässä viimeksi, meillä ei ollut kairaa ollenkaan. Me ettiin vanhoja reikiä ja hakattiin kirveellä vittu paskaksi ne. Koukku on koukkukin Ei saakeli. Ei jäänyt mulla vaan Jorilla. No tehdään tämmönen kalamiehillähän on aina tällä vähän näitä täällä. Jätkät lähtee hakemaan puita, että saadaan valkea. Palataan kohta lämpimän nuotion ääreen. Mä jään ottaa... Meillä on tää iso kalalaukku, tää tulee täyteen kaloja. Meidän firman ensimmäinen ajoneuvo leikkaa kiinni tällä matkalla, mutta... Coming soon! Tässä on jotenkin vähän liukasta. Jaha. Sitten ruvetaan rykiin 3 reiästä kalaa. Ois kohta sitten nuotio valkeet ja jos ne jätkät vaikka muistais vielä ne makkarat ottaa samalla kun puita hakee, niin voi olla, että tähän videoon ei nyt saada sitten kauheasti saalissisältöä, mutta yrityksestä ei ainakaan jää kiinni. Nyt saadaan lämpöä vähän nuotiot tuolta noin. Sormet meinaa jäätyä. Puolan makkaraa. Säästää vähän puita tosta, niin saadaan sitä ahvenen rillattua. Kato mun sormi. Oi näkyykö sinne kameralla? Siis sun sormi on muuten kuoliosa. Koitetaan saada siellä veri kiertää vielä niitä leikatusta pois. Kovesti jäätänyt se palkojen väliin. Koitetaan nyt, mutta sitten ehtoolla, jos ei veri kierrä, niin vlogin loppuun sitten leikataan koostolta sormi. Käydään tauksissa. No voidaan me itekin se ottaa. Taisko sun käydä pommittaa nyt Kawasakilla vähän tässä? Käyt vähän. Mä käyn kusella ja sit mä pommitan Ettei Kawasaki. kun se housuun kesken. Jos sä kuset mun pilkkireikä. Vittu, että oli ikävä menettää muuten pilkkireissä vaan keskisormi. Joo. Jori lähti pommittaan sinne. Vähän vaivalloisen näköistä tuo ajaminen vielä, mutta... Meillä on täällä pilkkisysteemi käynnissä ja... Kattokaa, se tulee sieltä! Mä en osaa zoomata vielä tällä meidän uudella hienolla kameralla. Jaa, se kaatu. Onko fiiliksiä? Mä kaaduin.
Mitä Anssi tässä välissä sanotaan katsojille? Ihan vitun paska kuljettaja, no helmet, Ei, no respect. Niin, no helmet, no respect. Toivottavasti tippuu avantoon. Taas se yrittää tehdä jotain. Ei, mikä tää kuljettajani on? Tää taitaa kuulua Eiku... Onks se Petri Nykård? Ei Onks ollut. ne nää lasit? On ne vaan noi lasit. Kato miten se vetää. Joo, mä näen. Ei tosta tahdo nyt tulla oikein mitään. Onks täällä liukasta? Mopo sammu. Leikkas tää kiinni. Tuon putsi. Sulla oli vaihde päällä. Mikä helvetin lumimies tää on? Ei kyllä pysy pystyyn. Pitäisikö munkin mennä vähän testaa? Anssi, mene testaa vähän. For my knife. Miksi sulla on puukko kädessä? Semmoinen. Meillä kävi tänään vahinko jo tossa aikaisemmin päivällä. Otettiin autosta pois ja mä otin tosta katteesta kiinni, se halkesi. Penkissä on pieni reikä. Tämmönen Kawasaki olisi jouten tässä. Ei oo jouten. 1100 € lähtis siitä innokkaimmalle. Vaikka sitten päinvastoin, että jos jollain olisi halvalla kaupa. Niin, jos jollain on halvalla myös kaupan tämmösiä samanlaisia pikkuprosseja, niin voi myydä, mutta tää kyseinen yksilö niin 1100 €. Se voisi siirtyä seuraavalle vähän pienemmälle kuljettajalle ehkä. Kyllä toi aika paha ääntä pitää. Onko jotain fiiliksiä sanoa? No ei mitään, jos kerran vielä oikein kunnolla pannuttais tällaisella täydessä vauhdissa tosiaan. Joo, kyllä se kypärä tarvii olla päässä noissa. Se on ehdoton. Tätä ei kokeilla sitten kotona ilman kypärää. Joo, ja kattokaa siitä. Kuten näette, niin meidän stunttikuskilla on kypärä päässä sitä varten, jos kaatuillaan, mutta toi Nykård nyt kävi tuossa testaamassa ilman kypärää. Mutta... Hei, meillä kohta nuotiokin sammuu. Ai vitsi, meillä olisi tuo makkaravalkeet päällä. Nyt se mopo pysähdyksiin. Ei kai mennyt puukko mihinkään. Kriittisen. Ei saatana. Mennään makkaralle. Makkaralle niin kuin toi nuotio sammuu. Saat istua mun kyytiin. Siitä Konstan oikeaoppinen makkara rillaus. Mikä sinä? Joo, sitten makkaran rillailujen jälkeen niin vaihdettaisiin taas paikkaa ja mennään sitä ahventa sitten vihdoinkin ottaan oikein isommin. Ja... Joo, käydään kattoon tuolta. Mikä toi on? Tommonen... Mikä toi on tommonen? Niemenkärjen toisella puolella mennään. Niemenkärki. Niemen toisella puolella mennään testaamaan tuota Lahden Poukamasta. Jos sieltä ainakin ennen on... Ui, taas palomakkara. Mennään testaamaan, jos sieltä löytyisi paremmin ahventa tuolta. Mistä ennenkin on tullut. Sekin voi tietysti vaikuttaa tuohon meidän kalasaaliiseen, kun huudetaan noilla mopoilla aika 10 minuuttia ja silloin laitetaan pilkit veteen. Ajattelin tällä kertaa koittaa ilman pilkkejä, että voidaan sinne vetää ja napataan käsillä pari. Se olisi juu. Mutta joo, palaillaan kohta linjoille. Yes sir. Varokaa. Ketä ottaa makkaraa vielä? Mä luulen, että sä oot aika niinku kyse, että sillä lailla, että ottaako joku muu makkaraa. Niin mä syön kaikki muuten. Aika sä jäädä toiseen. Onko se lämmin? Kun mä tämänkin tästä tuhoa. No.
On vähän kuumaa. Nykordin Petri. Joo, miten valavuori? Mikä vittu valahuori? Yhtä mulkku, mutta muuten ihan täysin veri. Ei kokosta mikä sä oikeesti oot. Itsehän olen siis. Joo, niin mähän olen siis työväinen. Mä kuitenkin äsken kaaduin tässä jäällä, kun mä juoksin sun perään puukku edes. Tuuseilen. Sulla on muuten yksi makkara tasa kyllä. Me huudetaan täällä mopoilla ympäri järveä. Koko punkalainen raikaa. Siellä taustalla näkyy Särkän tanssilava. Ja toi puu on kaikista tärkeä. Se on kesällä yksi eläväisimpiä paikkoja Punkalaidemella. Nyt teet tälle jotain tälle nuotiolle. Mä sitä mun makkaraa ihan lämpimäksi. Älä tuu lähemmä. Parin viikon päästä pitäisi mennä tänne skiresorttiin. Sieltä tulee vähän kelkkamatskua ja laskettelua ja se on niinku maiviikki. Vittu hyvin lämpiää tää mun makkara tässä. Tarvitsko se laittaa tonne? Vittu se siimapala. Ai vittu! Nyt kokeillaan tästä uutta lähestymistapaa, eli jos kalat lähestyis lämpöä, kaidataan vähän erilaiseen paikkaan Tässä reikä. on toinenkin hyvä puoli. Tämä automaattinen kalanlämmityssysteemi, kun kalan kiskasee ylös, se lämpee heti ja paistuu. Niin ja Elikkä sormet pysyy lämpimään. tähän tyyliin. Ja Noin näin ollaan ikäisesti. sammutettu nuotio ja voidaan lähteä eteemään seuraavaan pilkkipaikkaan, mikä sijaitsee Särkän tanssilavan toisella puolella. Mennään vähän tanssahtelemaan väliin. Mitä tohon? Mä näin päin osaa. Sulla ottaa reppu siihen puuhun. Vau, toi oli tosi siistiä. Ei luistanut oikein. No niin, sitten ollaan päästy ahven apajille. Nyt alkaa sitten tulee. Toivottavasti nyt tulisi jotain, ettei joudu ihan tyhjin käsin lähteä tuolta kotiin päin. Vittu mä et saa hanskaa. Täällä vähän tuulee enemmän täällä toisella puolella. Vähän joo. Varmaan oikeesti itkeä saatu kalaa aika minuutin. Äskeinen paikka ei tuottanut tulosta oikein. Taas vaihdetaan. Tää on ihan vitun kumoja hommaa täältä puhuu. Sen takia sä täällä on. Homman nimi on nyt se, että Arssilainen vähän kävi tämmönen juttu. ei se haittaa. Ei se haittaa, näistä selvitään, ollaan Eikä vaihtu. heitä tuonne reikään, kun sitten kaikki kalat syö neikata mun. Ei tää on taktiikkaa, kaikki löytää tänne nyt tiensä. Ei. Noin. Se nyt meni solmuun saatana. Keli on vieläkin hieno. Tuuli vähän painaa tuolta päälle, mutta ei se haittaa. Vittaa meni ihan pipariksi. Mua vituttaa. Jori, heitätkö sen jutun tänne? Minkä? Aika paljon on. Pitäisikin katsoa varmistaa, että on musettu. Tuoko kuvailet siellä? Joo, taitaa jäädä tältä päivältä toi saaliin saanti vähän heikoksi, mutta Voidaan päivitellä Instagramiin sitten, jos ensi viikonloppuna saadaan pilkiltä jotain. Valitaan vaikka IG-storeja. Kaikki muistaa käydä nyt katsomassa Instagramista Tursan tunarit. Siellä on joku vielä, ketä ei ole seurannut meidän IG:tä. Ei tätä tuu kalaa tuolta sorvaa tolleen. Instagramista tosiaan löytyy aina vähän etukäteen tietoa, millaisia videoita on tulossa ja kaiken näköistä kivaa sinne päivitellään, että sieltä vaan ottaa seurantaan sitten.
ollaan saavuttu takas lähtöpisteeseen. Tällä vilkkireissulla saalis oli vähän mitätön, mutta oli ihan hienoa. Nää on näitä. Hieno keli ja ensi viikonloppuna olisi tarkoitus taas tulla, mutta siitä ei tule videoa. Mutta... Heippa kaikille, see you in the next video. Kuljetuskalusta. Tulee! Ai. Meillä ei ole nelivetori Me ollaan metässä. Oho, se vissyä. On lämpimä. Käytiin sitten kaupan kautta vielä hakemassa Vähän kalaa tässä. ehtoon purtavaksi lohta, että